Niin. No niin, terve. Tässä on tätä. Päivä on tuossa vaihtunut. Päivä on vaihtunut. Tässä on. Torstata ollaan menossa. Eilen aloitin tuossa jo. Tuommoista perunnua täällä on. Vaikka ei ole oikein kasteltu yhtään. Tuosta äsken jo kuivamman tuota se kuokala, tätä tuolla kuokala nostelin tuosta jo. Tuolla on menossa. Ei paljon tarvitse olla tuota vartta, niin jo on. Vartta ei tarvitse paljon olla tuota, niin tämmöistä perunnoa löytyy sitten sieltä vielä. Ne on sopivan kokoisia. Noita pieniä ota en. Ei pieniä kannata ottaa. Porkkanatti tullut ensi viikolla. Lähtöä porkkanat ja lantut kanssa. Syksy on tulossa. Niin. Punajuuret menee säilöön. Purkkijuttuja tullaan niistä, mutta emme ihettiin. Tuohon minä laitan tuohon kuivamman tähän. Kellari kun ei ole, niin pitää koittaa syvää. Näin ja pitää ennen. Ja me pitää jättää pelttoa, näin ei pitää syvää. Ei tässä nyt näyttää. Se on vihreätä. Näitä ei pysty hyvä kuumaa antaa, ne on väkeviä. Siellä on tätä verran vielä olisi. 4 penkkiä. Siinä on pitää tänä päivänä tästäkin aloittaa. Pitää aloittaa tuosta. Nyt on aikko. Hyvä keli on. Äsken niin aurinko paistui, että semmoinen pilviin nyt. Tästä näkyy nyt, kun pois ne heinät, kun kaupan pois nuo vihat tuosta, mitä on. Pitäis kasvaa. Tottahan nuo. Tälleen ne käy kun yöpakkasta oli. Se on kurpitsa. Tuo on toinen. Tännekin ottaa pois tuosta. Joo, nyt ei tule tapahtettua auringon. Se kuivamman. Eipä se kuivamman, kun ei päästä aurinko. Kyllä se silloin aikoo tuossa. Katsotaan, miten tapahtuu tuo nosto arkkelisen työmenetelmin. Miten tapahtuu tuosta, minä laitan vähän. Mitä näyttää mua? Tää kestää vähän eteenpäin. Semmonen tuosta. Tää kestää, ei kestä. Ei kestä. Ei ole laajakuva jutut nämä, niin ne on semmoset.
Katsotaan, minä viskoon tuosta muutaman viskoon. Takin viskotin pois pieltä, kun niin kuuma oli. Peruna, tässä on peruna. Ne vihreitä on tuossa. Vihreitä on. Vielä ei sivulta pitää vettä, että ei säry perunat. Tää noppa tätä. Ei tässä hanki, mutta tuota mielivirkki on tässä tullut. Ei tää hankkeen vuosi ole. Ehkä tarvitsee sohvalla lehettää tarvitsee. Ettua tätä. Tänne. Kohta loppuu tämä. Näin noppeta se on, kun tuossa vuohon fiskelle. Sitten se kuivaa tuo perunan vaikka. Kun se aurinko ei paista tuossa, niin ei maha mitään. Aurinko on epähtänyt. Onpa niillä aikaa kuivua. On. Nähdään eteenpäin, katsotaan tuosta. Miten tuossa lopussa kävi? Loppuu tämä näkyy. Tässä ei ole ennen yhtä. Ei ole tässä. Ei. Sivulta kannattaa vettä. Muuten halakin vaan joka peruna halakin. Sivulta vettä täällä. Joo, tänään ottaa pohjalle. Pientä on tuossa. Pientä nyt sun piässä. Vittu. Sinne meni halakin peruna, kun en tiennyt, että siinä oli yksi vielä. Otetaan pois. No niin. Tuohon loppu tuo. Penkki. Penkki sanoo tän näitä. No niin, tälleen tuli tähän. Niin mä tähän kohta ne tuon kärren. Tuohon kärren mä tänne. Tässä on näitä porkkanoita on tässä. Porkkanoita on tuossa. No, aika mukava kokoossio jo. Ota tähän porkkanoita. Ja takaisin istu tuonne päin. Se isoja nämä. Tämmösiä on porkkanoita. Ja naapurin kuoppaan nää laittaa. Naapurin kuoppaan. Joo, tuota. Naapurin kellari. Tässä on näkyy nämä.
eilen illalla niin. Sotke vähän näiden. Kuiva. Peruna pitää kuivana säille. Tuota verran nyt tuohon penkkiin tuli, mun pitää kertaa pois. Sitä minkä tuon näyttää. Tuohon aurinko paistaa kohta. Onkaan tiedä miten. Tässä. Tää kahtuu tuossa tuo pieni tynkä on tuossa. Pieni tynkä on, miten näyttää tuo. Se on punainen. Se on tämmöstä. Nämä on. Voi kevveli, niin tämmönen iso. Nämähän on ovelan värissä. Vittu rukkee omennoo syömään. Perunnoo syömään. Ilman ruopi. Ei kele pokki meillekään, ei. Niin niin. Tänne päin, hei työjohtaja, tänne sieltä. Tule tänne työjohtaja. On kuivamman tähän. Tähän kahtomaan. Onko hyvä työ? Kevyden ajan kameran pille juokse. Joo. Tuomasta on jotain eri väristä on tämä. Tuomasta. Tuolla on työjohto. Työjohto meni sinne. Työjohto tänäkin on herätti minut. Työjohto tuli nukkumaan pieleen. Herätti, ei nukuta, ei. Se teki jo silleen. Lämmitti se tullu raki heti pois pieltä. Pidän kohta syömme. Tuolta pitäis kattua, olisiko tuolla... Siinä on 1, 2, 4 penkki on tässä. No, tuosta se pitää jatkoa. Tuosta se jatko pitää. Mikä mä tästä mennään? Mä tuossa. Ja mä siinä. Lämmittää se tullaan.
tälleen se ennen tekivät. Ja nyt pannaan pois. Tää on mukavaa. Joo, semmonen. Siinä kahotti. Nää kahotti, miten onnistuu. Siinä on jo. Saaminen jo. Noin vähän otin tuosta ja tuli noin paljon tuohon. Mut eihän mitään, siinä se mennä. Vielähän nyt. Eiköhän tämmöisiä kissa hävisi. Me lähden syömään nyt tuvat. Kello on 11:30. Tämmöisiä omenat tässä. Minäkin tykkään tehdä. Tämä on aika tuota väkeviä. Mutta tässä puussa niin oli niin punaisia ne omenat ja pehmeitä oli. Aika nopeasti kypsyvät. Joo. No niin. Kädet on likaiset, niin minä puhaltan näitä. Palattaa astialle, palattaa. Nurmikot pitää tänä päivänä ajoa vaarassa. Sato eilen vettä. Niin. Mut jatketta. Kiitoksia. Seurattaa eteenpäin tätä tilannetta tässä. Niin. Kiitos, kun olette käyneet mukana ollut. On vielä syömään nyt. Pallaillaan, ei muuta. Ei muuta, heippa vaan.